No moikka taas. Mä jatkan tänään vähän samoilla linjoilla kuin mitä olen jutellut asioita noilla edellisillä YouTube-videoilla. Ajankohtaista teemaa, jossa yhdistelen teknologisia, tieteellisiä asioita, henkistä, holistista, maailmankuvaa. Ja mä tässä aluksi voisin vähän heittää pyörää tonne taaksepäin 90-luvulle, jolloin kun mä itse koen, että mulla oli sellainen, mitä nyt yleisesti kutsutaan henkiseksi heräämiseksi. Ja tämä tapahtui mulla nimenomaan vuonna 1997, kun me aamulla arkisin viikonloppuisin, koska vaan herätään unesta, niin siinähän se voidaan ajatella, että se siirtymä siitä tilanteesta, jossa sä nukut, siihen tilanteeseen, missä sä oot täysin hereillä, tapahtuu aika nopeasti, varsinkin silloin, jos sulla on herätyskello soimassa, joka ravistelee sut aika lailla sekunneissa siitä syvästäkin unitilasta suoraan päivätietoisuuteen ja kuitenkin siinäkin, että sä oot hetken aikaa vähän silleen tokkurassa ja sulla voi vähän pyöriä ikään kuin niitä unen teemoja ja energioita siellä, vaikka sä et muistaiskaan, mitä unta sä oot nähnyt. Ja mullahan silloin 97 se herätyskello, joka, joka mun korvissa ja silmissä erityisesti silmissä soi hyvin vahvasti, oli nämä Englannin maagiset peltokuviot, jotka vei sitten mukanaan. Ja kuitenkin se tavallaan niissä peltokuvioissa käyminen, niihin liittyvien asioiden tutkiminen, ihmisten kohtaaminen, niin se oli sitä heräämisprosessia, ei se ollut niin, että minä olin herännyt, täydestä unesta täyteen valvetilaan, niin se herääminen näissä piireissä kyllä se yleensä tarkoitti sitä, että sä olet herännyt sellaiseen tietoisuuteen henkisestä maailmasta ja että tämä materiaalistinen, fysikaalinen, empiirinen maailmankuva, mitä meille koulussa, mediassa, mainstream-tieteessä opetetaan, että se on puutteellinen, ja, ja se, se ei niin kuin sisällytä itseensä sitä, sitä maailmaa, mikä on tuolla maan piirin ulkopuolella sekä niin kuin siinä mielessä, että, että fyysisilläkin tasolla tuolla on muuta avaruutta ja elämää siellä. Mutta ennen kaikkea sitä, että tämän meidän fyysis, fyysisten aistien ulottumattomissa, mutta kuitenkin meidän sisäisten herkkien aistien saavutettavissa. On sellainen hyvin syvällinen ja merkityksellinen maailma, joka on ää, niin kuin tämän meidän näkyvän fyysisen arkipäiväisen maailman taustalla vaikuttava ää, voima ja, ja se tietoisuus siellä, joka on niin kuin enemmän määrittelee sitä, ketä me ollaan ja miksi me ollaan täällä, kuin mitä tämä meidän niin sanottu konkreettinen fysikaalinen todellisuus tekee. Ja silloin, kun lähtökohta heräämiselle oli tällainen, niin silloin myöskin se lähtökohta sille henkiselle kasvulle, eli tavallaan sit, sit sen heräämisen syventymiselle, tietoisuuden laajentumiselle, oli se... Ää, niin kun, sen ymmärryksen lisääntyminen siitä, että kuka minä olen, miksi minä olen täällä siinä kontekstissa, siinä laajassa kokonaisvaltaisessa kontekstissa, eli siinä, että jossa niin tämä henkinen maailma ja tämä fyysinen arkipäiväinen maailma, niin löytää keskenään sen tarkoituksellisuutensa. Ja, ja että mä opin elämään sen henkisen kasvun myötä, Yhä enemmän linjassa sen mun sielullisen henkisen suunnitelman ja voisi sanoa jumalallisen tarkoituksen kanssa, sen, sen jonkinlaisen kosmisen suunnitelman mukaisesti sen kanssa linjassa. Sitä on niin kuin henkinen kasvu. Ja, ja tietenkin myöskin sitten, että mä sen kautta on yhä enemmän harmoniassa tämän. Tämän fyysisen ympäristön kanssa, muiden ihmisten yhteiskunnan kanssa, ö, opin ö, löytämään itselleni semmoisen elämäntavan, joka on, joka on samaan aikaan niin kuin runsautta tuo mulle, onnellisuutta, terveyttä, ja samalla mä tunnen, että mun, mun elämällä on tarkoitus itselleni ja, ja muille mun läheisille maailmalle, niin poispäin. Ja kun nyt... Ö, ö, hypätään takaisin tähän aikaan, tähän 2020-luvun alkuun. Ja, ja, niin kuin mä itsekin olen sanonut, niin nämä tapahtumat, viime vuosien tapahtumat maailmalla on herättäneet massiivisen määrän ihmisiä hyvin nopeasti tietyllä tavalla samalla kun myöskin toisia ihmisiä ne on nukuttaneet entistä syvempään uneen. Ja nyt tässä kohtaa, minkä takia mä tämän heräämisaiheen tässä otin esille, niin on semmoinen trendi vähän, että tämä herääminen terminä tarkoittaa usein aivan eri asiaa kuin mitä se tarkoitti silloin 80-90-luvulla. Eli nyt monille tämä herääminen on lähtenyt sellaisesta oivalluksesta, että tuo mainstream teknologinen, poliittinen, media, maailma on valheellinen ja se ei ajakkaan meidän ihmisten hyvinvointia, vaan meidän tarkoitus on vapautua siitä ja nähdä sen valheen läpi. Jos sitä vertaa niin kuin tähän unesta, niin kuin arkiseen yö, yöllisestä unesta heräämiseen, niin, niin silloin se on todellakin se herätyskello. Se on sellainen vielä semmoinen vanhanaikainen herätyskello, joka pärisee ja pirisee sillä tavalla inhottavasti ja raivostuttavasti että Se aiheuttaa sellaisen ikävän reaktion, semmoisen vihastumisen ja sellaisen jonkinlaisen pelkoreaktion, kun sä olet siellä mukavassa uneen maailmassa ja sitten sut ravistellaan sieltä ulos. Ja tässä siis se herätyskellon kuunteleminen ja sen herätyskellon soimiseen niin kuin, havahtuminen se ei ole sitä heräämistä vielä tämä on tärkeää huomata ja ennen kaikkea jos sä jäät kiinni siihen että sä rupeat määrittelemään sitä miksi sua se herätyskellon ääni ärsyttää, minkälaista raivoa se sussa herättää ja sitten sä lähdet yhdessä niin kuin, kimpassa muiden kanssa niin kuin, kaivelemaan niitä erilaisia ja siinä herätyskellossa, jotka sua ärsyttää, niin silloin Sä vastustat itse asiassa sitä heräämistä. Kun Sä vastustat sitä herätyskelloa, Sä vastustat sitä heräämistä, Sä mieluummin niin kuin menisit takaisin uneen. Ja Se, mikä, mikä on joka tapauksessa yhteistä nyt tälle, heräämisen ajalle 2020-luvulla ja, ja mitä se oli 30 vuotta sitten 1990-luvulla, on se, että tällainen herääminen on tarpeellista ja se on tarpeellista siksi, että me eletään sellaisessa aikakaudessa, ihmisen evoluutiossa, jossa meidän kaikkien on määrä muuttua. Niin kuin syvemmällä tavalla, henkisellä, holistisella tavalla niin kuin siksi sellaiseksi ihmiseksi, mitä varten me ollaan tänne tultu niin kuin sieluina, ihmisinä kehittymään. Mikä tässä niin kuin hämää on se, että teknologisesti ja myös poliittisesti ja taloudellisesti, mutta ennen kaikkea teknologisesti me ollaan menty siinä 25 vuoden aikana maailmassa aivan valtava harppaus, melkein tekee mieli välttää sanaa eteenpäin, koska vaikka se kehitys kehittyy ja teknologia kehittyy, niin se, se ei välttämättä aina se, ne, sen vaikutukset, sen tek, kehittyvän teknologian vaikutukset ihmisen kehitykseen eivät ole ää, ää, niin kuin eteenpäin vieviä, vaan ne voi olla semmoisia, että se teknologia nukuttaa meitä syvempään uneen. Ja leimallista tälle ajalle, missä me eletään, on tämmöiset ääriilmiöt, mitä, mitä tulee eri, eri suunnista. Ne, ne on niin kuin tavallaan, voisi ajatella, meidän kokemuksen kannalta niin on monenlaisia herätyskelloja, hälytyskelloja, jotka soi ja meidän on syytä olla valppaina sille, että me reagoidaan näihin hälytyksiin ja herätyksiin, mutta ei sillä tavalla, että me jäädään niihin itseensä kiinni, vaan sillä tavalla, että me hyödynnetään niitä, että ne havahduttaa meitä katsomaan niin kuin syvemmästi sitä, että mitä täällä oikein tapahtuu, miksi mä olen tämmöisessä, miksi mä elän tämmöisessä ajassa, miksi noi ihmiset käyttäytyy noin, miksi noi toiset ihmiset käyttäytyy noin. Ja sitten, niin kuin, että sä löydät sieltä semmoisen koko ajan niin kuin vahvistat, vaikka se kuinka kävisi levottomammaksi ja hälyttävämmäksi tämä maailma ympärillä tämä aistimaailma, tämä mitä matriksiksi kutsutaan, mitä mä itsekin mielelläni kutsun matriksiksi, niin tota, että samalla kun se muuttuu levottomammaksi, niin siitä huolimatta meillä, se meidän henkinen kasvu, niin ideaalisessa tapauksessa mien meitä koko ajan semmoiseen luottavaisempaan ja rauhallisempaan tilaan. Ja jos et sinä tässä ajassa löydä sellaista puolta, että sä, sä muutut ö, rakastavammaksi, luottavaisemmaksi, rauhallisemmaksi, terveemmäksi sinussa itsessäsi sisäisesti ihmisenä ja myöskin suhteessa sun lähimpiin ihmisiin, niin silloin ö, sä et oikeastaan voi omalla kohdalla puhua henkisestä kasvusta koska henkinen kasvu ei ole sitä, että sä tiedät ja näet tiettyjä asioita tuolla ulkomaailmassa, vaan henkinen kasvu on se, mitä sä koet, miksi sä koet itsesi, miksi sä koet itsesi suhteessa tähän maailmaan. Ja, ja, ja se kasvu vie sua kohti lisääntyvää terveyttä, onnellisuutta, tasapainoa, rauhaa, luottamusta, kirkkautta, selkeyttä, selvänäköisyyttä, psyykkisiä kykyjä, kaikenlaista tämmöistä hienoa. Ja ja se konflikti tavallaan sen sisäisen selkeyden ja rauhan ja rakkauden ja sitten sen ulkoisen rauhattomuuden, rakkaudettomuuden ää, tota, maailman ää, kanssa, niin, niin se on vaan sellainen peili, joka jossa kaksi maailmaa niin kuin peilaa toisiaan ja, ja, ja niin kuin määrittelee toisiaan. Tässä ää, vuosina 20-22 niin, niin mun ä, videoilla mun huomio oli hyvin pitkälti tähän koronaepidemiaan liittyvissä asioissa, koska se oli varmaankin ä, mun ikäpolven ja, ja mua nuorempien ä, ja ehkä jonkin verran vanhempienkin elinkaaren aikana semmoinen niin eriskummallisin ja hälyttävin, Tilanne, jota me ollaan tässä koettu, ja se pisti meidät todella miettimään asioita. Se pisti tätä maailmaa uusiksi. Sen aikana tuli se, se tavallaan tämä puhe tästä tämmöisestä pandemiasta, sairaudesta, siihen liittyvästä kuolemasta, niin niin, niin kuin me useimmat tiedetään, että se on, se on vain hyvin semmoinen pieni osa sitä koko kudosta, se on vaan semmoinen niin kehyys, jonka sisälle niin kuin saatiin ympättyä kaikenlaista uudenlaista lainsäädäntöä, uudenlaista arvomaailmaa, uutta normaalia, joka luojan kiitos osittain se uudeksi normaaliksi määritelty asia tai ne asiat, niin niistä ei sitten tullutkaan normaalia ja, ja, ja ja mun mielestä me tässä niin kun, ää, meidän olisi hyvä olla niin todella kiitollisia ja, ja, nähdä se positiivisena, että, että, maailma ei tällä hetkellä tässä vuoden 2023 puolessa välissä ole läheskään niin paha ja semmoinen niin dystooppinen, totalitäärinen, globaalistinen tilanne, kun mitä se pahimmillaan näytti, että mihin se oli jo tuossa keväällä, kesällä 2020, niin kuin mitä se, mitä se niin kuin jonkin verran heränneille ihmisille niin kuin silloin näyttäytyi, mihin suuntaan tämä mahdollisesti on menossa. Tota, ää, mutta nyt, ää, kun tämä koronaepidemia... Ja siihen liittyvät monet niin kuin lieveilmiöt on vähän niin kuin yesterday's news tällä hetkellä. Ää, meillä on sitten ollut semmoisena hallitsevana teemana tuolla niin kuin mediassa. Media usein määrittelee ne, ne polttavat puheenaiheet, mistä puhutaan, niin siellä on ollut tämä Ukrainan sota. Mutta sekin, vaikka sitä edelleen niin noin löypit öö, tuputtaa, Ennen kaikkea nyt tuputtaa sitä, mikä, mikä jokaisen pitäisi niinku tavalla havaita, että se on tämmöinen suunnitelmallinen näytelmä teatteri, että siellä tuputetaan juuri sitä Putinin on, niinku Kahdella sanalla voidaan määritellä mikä noissa niinku Ukrainan sotaa koskevissa lööpeissä. Pääasiassa on, kyseessä on Putinin ahdinko, ja se ei edes tarkoita sitä, että Putin olisi ahdingossa. Se on vaan sellainen tapa, jolla luodaan sellaista tietynlaista asennemaailmaa, ja pidetään meidät semmoisessa vihan ja pelon ja rakkaudettomuuden energiassa, tai osittain ainakin siihen suuntaan siinä pyritään nyt sitten tällaisen pitkähkön alustuksen jälkeen, niin palaan tähän teemaan, mitä nämä mun viimeaikaiset videot on käsitellyt, eli tekoäly ja tekoälyyn liittyvä tietokoneteknologia ja kuinka se vaikuttaa ihmiskuntaan. Jos, korona oli se teema, joka, valtavan paljon hallitsi Tuota, meidän ulkosta maailmaa ja sitä mitä sieltä tuutista niin kuin meidän silmille tulee ja vaikutti niin kuin ihmisten elämään niin, niin nyt se tämä tekoälyteknologian tuleminen se ei tule niin vahvasti tuolta niin kuin mediasta se ei, ole se ei ole semmoinen ilmiö vielä ehkä tuolla mainstream mediassa mutta mutta niin kuin, todellisena ilmiönä se on ihan toista suuruusluokkaa kuin mitä koronaepidemia tai huijausepidemia, miten se otetaankaan, ikinä pystyi vaikuttamaan. Se, se oli sellainen ilmiö, tämmöinen niin häröilyilmiö tässä niin kuin jatkumossa, joka oli, vaikka se kesti liki kolme vuotta, se semmoinen älyttömyys, mikä siinä, siinä pyöri niin, niin tota, se oli kuitenkin ohimenevä, se, se, se jätti pysyviä jälkiä kyllä tähän maailmaan, mutta hyvin monissa asioissa tavallaan ollaan voitu palata siihen entiseen ö, normaaliin ö, niin kuin käytännön tasolla, niin kuin nyt katsotaan, miten, miten tämä ihmisten arki niin kuin tällä hetkellä rullaa, siinä on paljon sellaista, mikä on samantyyppistä kuin oli ennen koronaa, mutta Tämä, mitä, mitä tämä tekoälyn kehitys nyt tuo, niin se, se ei ole sellainen asia, joka menee ohi. Mun, mun tarkoitushan ei ole tässä, niin kuin kun mä puhun, niin kuin silloinkin kun mä puhuin koronasta ja koronarokotteista ja näistä asioista. Tarkoitus ei ole lietsoa paniikkia ja pelkoa. Tarkoitus on lisätä tietoisuutta auttaa ihmisiä havaitsemaan, että mitä on tapahtumassa, ja sitten sitä kautta muodostaa semmoinen näkemys niihin asioihin, kun tuo valtamedia ja valtakulttuuri tarjoilee meille tietynlaista näkökulmaa. Ja jos se näkökulma on selvästi semmoinen puutteellinen, niin kuin tuossa alussa totesin, että tämä mainstream maailmankuva, materiaalistinen, empiiriseen, fysikaaliseen, tieteeseen pohjautuva maailmankuva on puutteellinen, niin silloin täytyy olla kanavia ihmisiä, jotka, jotka niin kuin näkee sen puutteen ja tuo sen puutteen, äh, ei siis ei puuttinia, vaan puutteen äh, tota, äh, esille äh, ja ihmisten keskusteltavaksi ja mietittäväksi. Ja mä heitän nyt tähän tota pari tällaista käytännön esimerkkiä, jotka tuli tuossa viimeisessä videossa, minkä mä katsoin. Tekoäly kykenee tuottamaan vaikka koko illan elokuvan. Se ei välttämättä pysty siihen tänä päivänä, tai ehkä se pystyy tänä päivänä, mutta tänä päivänä se vaatisi vielä sellaista aikaa ja tiettyä kehittelyä sinne, mutta tässä, tässä äskeisessä haastattelussa, mitä mä katsoin, todettiin, siellä sanottiin, että se on parin vuoden päästä mahdollista. Eli sä voit antaa tekoälylle tehtävän, että tee elokuva tämmöisestä aiheesta, missä käsitellään tämmöisiä teemoja, jossa on tämmöiset ja tämmöiset henkilöt pääosissa, ja että se sijoittuu tämmöiseen ja tämmöiseen aikakauteen. Ja, ja se tekoäly Tekee siihen käsikirjoituksen, tekee kuvauksen, ohjauksen, leikkauksen, lavastuksen, ää, tota, kaikki. Se tekee sen elokuvan kokonaan. Ja sitten ää, se, mitä, sinä, mitä sinun rooli siinä on, kun sä niinku määrittelet sille sen, sen tietyn frameworkin, kehyksen, minkä, minkä pohjalta se elokuva tehdään. Niin sä sitten katsot sen elokuvan ja toteat, joo, että toi on hyvä ja toi on hyvä, mutta tuossa kohtaa voitaisiin vähän niin kuin lisätä tuohon semmoista dramatiikkaa ja jännitystä ja takaa-ajoa tai jotain. Ja sitten sä heität sen sille tekoälylle ja se, ja se lisää sinne ne, ne asiat, mitä sä oot toivonut. Ja, ja, ja sitten sä katsot se uudestaan ja, ja sitten sä taas voit heittää siihen jotain kommenttia, hei, mä, mä en tykkää tosta, miten tuo elokuva loppuu. Et heitäpä siihen nyt vaikka kolme erilaista loppua, jossa tota, no saa toinen toisensa ja toisaa paha saa palkkansa ja niin poispäin. Ja se tekoäly tekee sen ja se ei mukise sua vastaan, että en mä jaksa tai tämä maksaa liikaa tai jotain tällaista. Eli kun ennen elokuvan tekeminen on ollut tämmöistä niin miljoonia maksavaa bisnestä, jossa jokaisen komponenttiin sun pitää palkata asiantuntijat, niin nyt sulla voi olla. Muutaman vuoden sisällä se voi olla jokaisen älylaitteessa. Ja, ää, tää, tää on, se on tavallaan niin että nyt keskustella siitä, että onko se tänä päivänä mahdollista vai onko se vuoden vai kahden päästä mahdollista, koska se, se teknologia, se, se, siinä on vain kysymys niin kuin, ää, määrästä, ei laadusta. Eli se, se joka tapauksessa rullaa siihen suuntaan. Ja, ja että sitten sanotaan vaikka kymmenen vuoden päästä se tekee nämä elokuvat ää, niin jo niin paremmin, parempi laatuisena. Ta tarinat on, on, on hienompia ja täydellisempiä kuin mitä, mitä ne useimmat aikaisemmin ihmisten käsikirjoittamat ja toteuttamat elokuvat on. No, Toinen esimerkki ää, on sellainen, että että tämä tekoälysysteemi on tulossa parin kolmen vuoden sisällä semmoiseksi kiinteäksi väistämättömäksi osaksi älylaitteita niin, että sen kautta kaikki, kaikkialla maailmassa myöskin kehitty, kehittyvissä maissa, niin kuin Afrikassa, Aasiassa, Etelä-Amerikassa, niin tota, Lapsi, lapsesta asti niin kun ihmiset saa näitä älylaitteita, joissa on tämä tekoälysysteemi. Ja ne sen kautta saavat esimerkiksi henkilökohtaisen opettajan, joka on todellakin sun kanssa henkilökohtaisesti läsnä. Se, se tota, opettaja näyttäytyy äh, videokuvassa elävänä ihmisenä se opettaa sulle asioita, se kommunikoi kanssa vastaan sun kysymyksiin, se on, se on tota, ä, empaattinen, se on ymmärtäväinen, mutta se ei ole ihminen. Ja, ja nyt kun mä sanon, että se on empaattinen, ymmärtäväinen, niin sä voit väittää vastaan, että eihän kone ja tekoäly ikinä voi olla oikeasti empaattinen ja ymmärtäväinen. No sillä ei ole mitään väliä, onko se oikeasti. Koska Ää, tota, se esiintyy, se pystyy esiintymään sillä tavalla, kuin se olisi oikeasti tunteellinen ja välittävä ja, ja jopa rakastava. Ja, ja tämä oikeasti, mistä nyt puhutaan, on se puutteellinen oikeesti, Mistä mä oon, mä oon puhunut. Tässä tässä videossa, että, että meillä on tämä tietynlainen fyysisiin aisteihin ja älyyn perustuva maailmankuva, jossa, tota, johon, johon tämä tekoälyn kehitys niin kuin rakentuu, jossa me määritellään se, mikä on totta, mikä on oikeeta, myöskin että mikä on moraalisesti oikein ja väärin niin se tulee tuolta ulkoa, se tulee poliittisilta, uskonnollisilta, ää, ää, taloudellisilta, auktoriteeteilta. Ja, ja tota, mä halusin ottaa nämä, nämä pari esimerkkiä sellaisina, että ne olisi niin kuin ikään kuin tämmöisiä, ja ne tuodaan, tuotiin tässäkin videossa, mitä mä äsken katsoin, niin tuotiin esille positiivisina as aspekteina. Että, että jokainen saa, ihminen saa käsiinsä tämmöisen rajattoman luovuuden, että jokainen pystyy tekemään taideteoksia, jokainen pystyy tekemään elokuvia, säveltämään musiikkia, tekemään myöskin keksintöjä, kun sillä tavalla, että ilman, että sun, sulla tarvitsee olla koulutus tai lahjakkuutta tietylle alueelle, että sun tarvitsee vain määritellä jotkut tämmöiset referenssit, miltä pohjalta se joku vaikka musiikkikappale tehdään, mitä tyylilajia se on, ja sitten sä annat sen ne ohjeet ja, ja, ja se tehdään sulle. Ja, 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 ja positiivisesti ajateltuna tämä tarkoittaa se, että jokainen ihminen pystyy luomaan hienoa taidetta. Mutta jos et sä huomaa tässä, että tässä, on jot, tässä joku niinku tökkää tällaista, tämmöistä niin kuin vähän syvällisempää ihmis, ihmisen evoluutioteoriaa vastaan, niin silloin sä olet kyllä vielä ää, siinä, siinä tietynlaisessa unessa. Sanotaan näin, että, että mä pesen pyykkiä, jolloin mä sanon siihen, että pesetkö sä pyykkiä vai pesetkö kone sun pyykin? Et, nyt äh, sä voit tekoälyn kohdalla sanoa, että joo, tänään mä teen taidetta, ja sitten voidaan kysyä, että teetkö sä taidetta vai tekeekö se kone sen taiteen sen pohjalta, minkälaiset asetukset sä säädät siihen koneeseen. Ja onko se silloin sun tekemää taidetta, onko se sun pesemää pyykkiä vai onko se sen koneen pesemää pyykkiä. Nyt kun on kysymys pyykin pesusta, niin sillä nyt ei ole kovinkaan paljon väliä, että sen lopputuloksen kannalta, että oletko sinä käsin pessyt sen pyykin jossakin saavissa tai pesualtaassa vai oletko sinä vaan laittanut ne pyykit koneeseen ja sitten painanut muutamia nappuloita sieltä ja annat sen koneen pestä, ne on joka tapauksessa sitten kun sä pistät ne vaatteet päälle, niin ne on puhtaat ja se on se pointti, eikä siinä ole sen kummempaa moralisointia tai onhan siinä jotain, mutta Voidaan sitten puhua siitä, että kenellä on tämmöisiin koneisiin varaa, mikä on niiden koneiden ekologinen impakti ja niin poispäin. Mutta silloin kun puhutaan taiteen tekemisestä ja ennen kaikkea, jos puhutaan vaikkapa filosofian opetusmateriaalin tuottamisesta, uskontojen ja uskonnollisten tekstien tuottamisesta ja sisältöjen tuottamisesta, niin, että sä annat sen tämmöiselle ei-inhimillisille ei älykkyydelle tehtäväksi, niin silloin se ei ole samalla tavalla merkityksellistä sen lopputuloksen kannalta. Ja tässä on, tota, ää, tämä helposti nyt vaikuttaa siltä, että mä niin kuin demonisoin tätä tekoälyä, mutta ei, mä en demonisoi sitä. Mä ainoastaan kerron siitä, että mi, mihin se on menossa, mitä se tekee, mikä on se pointti siinä. Ja että jokainen niin kuin itsessään miettii sitä, että millä tavalla mä käytän tätä, koska se tulee puskemaan sun älylaitteisiin läpi ilman, että sä huomaatkaan sitä päivää, jolloin, jolloin yhtäkkiä niin kuin, näyttää siltä, että hei nyt, nyt, nyt tota, mä käytänkin tekoälyä päivittäin, se, se, se hiipii sinne pikkuhiljaa ja, ja, ja se on sellainen tavallaan, että, että kun sä annat sille pikkusormen, niin, niin se vie ei pelkästään koko käden, vaan koko sun, sun, sun maailman helposti niin kuin, mukanaan ja, ja siinä mielessä se on ta tavallaan tämmöinen, mm, voisi sanoa, että se on tämmöinen niin kuin tietynlainen paholainen, jolle sä myyt, myyt ö, sielus helposti, mutta, mutta, mutta se ei ole itsessään paha, eikä, se, eikä, eikä, eikä sitä kannata niin kuin lähteä demonisoimaan ja vastustamaan, vaan se on jälleen sitä, että sä katsot sitä niin kuin peiliä, joka, joka yhä selkeämmin niin kuin rupeaa näyttämään sulle, että kuka sinä olet ihmisenä, ja, ja kuka tuo tekoihminen on ihmisenä ja mikä meitä erottaa? Eli nyt tota, se, mikä tässä on, se yksi vaarallinen aspekti, mitä mä tässä niin kun korostan. Ja vaarallinen siinä mielessä nimenomaan, että se, se upottaa meitä sinne semmoiseen Pandoran uneen, tämä termi, jonka mä nyt tässä, tässä lennossa tähän keksin. Ja, ja, se, ja, se, on meidän jokaisen oma, oma valinta, että altistutaanko me sille vaaralle. Niin se on se, että tämä että tota, valtava tämmöinen yltäkylläisyys, abundance, niin kuin englanniksi sanotaan, mitä, minkä tämä tekoäly ä, Pandoran lipas niin meille niin avaa, niin, niin se on valtavan semmoinen houkutteleva ää, ja se näyttäytyy semmoisena potentiaalina niin kuin ratkaista kaikki maailman ongelmat. Nyt mä puhuin siitä, että jokainen ihminen voi olla luova ja kekseliässä ja säveltää ja niin poispäin, mutta myöskin, että sillä sen avulla voidaan ratkaista niin kuin lääketieteellisiä ongelmia ja näin poispäin. Niin, jos palataan siihen esimerkkiin niistä vaikka kehitysmaiden lapsista, joille älylaitteet mahdollistaa henkilökohtaisen opettajan, henkilökohtaisen terveydenhoidon ja terveydenhoidollisen neuvonnan ja kulttuurin ja kaiken tämmöisen, niin se kaikki se opetus, se terveydenhoito, se kulttuuri, se tulee siitä puutteellisesta maailmasta, jonka tämä tämä nykyaikainen poliittinen taloudellinen mainstream-järjestelmä on, on tuottanut ja joka on, johon se tekoälysysteemi on kasvanut, josta se hakee sen kaiken materiaalin, Että kaikki se materiaali, minkä pohjalta tekoäly oppii, että minkä pohjalta se oppii esimerkiksi antamaan lääketieteellisiä neuvoja, minkä pohjalta se oppii tekemään elokuvakäsikirjoituksia ja säveltämään. Se kaikki tulee siitä valtakulttuurista, minkä pohjalta se itse on oppinut. Ja vaikka se, se siellä materiaalissa on, sillä tekoälyllä on tai voi olla, pääsy myöskin tämmöiseen henkiseen tietouteen ja filosofioihin, niin se on vaan pieni marginaalinen osa sitä. Voittopuolisesti se on sitä puutteellista materialismia, jossa esimerkiksi sodat, lääkebisnes, pankkijärjestelmät, korkojen kiskomiset ja muut on sitä paradigmaa, yleisesti hyväksyttyä paradigmaa, Johon se tekoäly on lapsesta asti kasvanut, jonka se oppii hyväksymään inhimillisesti normaalina maailmana. Eli se pieni lapsi jossain Länsi-Afrikassa, kun se sillä on jotain vaivaa, onpa se vaikka psyykkistä tai fyysistä vaivaa, ja sillä on siellä se tuota miellyttävä kasvoinen, tekoälyn luoma, virtuaalinen, lääkäri, opettaja, taidekurssin vetäjä, ystävä, jopa, jopa niin kuin partneri, joka näyttää täysin elävältä ja välittävältä ja tunteelliselta, niin se, se jakaa sulle sitä, sitä tietoa, sitä rakkautta, sitä neuvoa, sitä filosofiaa, sitä maailmankuvaa, johon se on itse kasvanut. Ja jos, jos sinä esimerkiksi esität sille toivomuksen, että hei, kasvata mua niin kuin henkisesti ja hengellisesti, eläkää materiaalisesti, niin silloin se ottaa sen jostakin tietystä uskonnosta tai yhdistelee uskonnoista, jotka nekään ei välttämättä kuitenkaan ole semmoista todellista, ne ei kuvasta todellista yhteyttä ää, henkeen tuonne näkymättömään maailmaan, joka on kaiken tämän teknologian ja tekoälyn ja tietokoneen ja robottien ulottumattomissa, mutta ihmisen saavutettavissa. Tota, meillä on. Kapasiteetti tässä samalla, kun teknologia tarjoaa tämmöisen runsauden sarven meille, niin me edetään samalla sitä aikaa, jolla meillä on se sama runsauden sarvi, tai ei sama, vaan paljon isompi ja merkityksellisempi runsauden sarvi tuolta jostakin muualta. Eli esimerkiksi se, että me ei, me, me ei tarvitakaan kysyä tuolta teknologiselta maailmalta, että mi, mi, mitä mun kannattaisi tehdä, mikä on mulle terveellistä, mihin suuntaan mun kannattaisi viedä elämääni, niin kenen kanssa mun kannattaisi seurustella. Sä et kysykään sitä sieltä chat GPT-robotilta, vaan sä avaudut sille sun sisäiselle viisaudelle, sun sieluohjaukselle ja, ja sä Antaudut sillä tavalla semmoiselle ohjaukselle, joka, joka tota, on niin kuin sinussa sielullisesti totta, sielullisesti merkityksellistä. Ja mulle itselleni se avautuu paljon esimerkiksi unien kautta, selvänäköisyyden kautta ää, ja intuitiivisuuden kautta, johdatuksen synkronistisuuksien kautta. Nämä on kaikki semmoista, millä mitään tekemistä noiden pittien ja elektronisten impulssien ja koneiden kanssa. Ja kuitenkin ne on, ne on myöskin niissä. Eli ne, ne, se, niin kuin, se niin kuin kattaa kaiken, se kattaa tämän niin kuin binäärisen tietokonemaailman, tämän fyysisen metsien puut ja järvet ja joet ja, ja muut, ja se kattaa meidän tietoisuuden, meidän energiajärjestelmän et nyt on niin kun, tota, todella niin kun hyvä aika katsoa, että mi, mi, mitä me itsellemme valitaan, mihin suuntaan me mennään, mikä on se meidän tulevaisuus. Ja, ja meidän ei tarvitse lähteä sii, si, siitä liikkeelle, että me ollaan koko ajan huolissamme siitä, mihin tuo teknologia vie meitä, vaan me ollaan kiitollisia siitä, että me nähdään se, että että siellä on toi maailma ja tässä on tämä toinen maailma ja se toinen maailma on vahvempi, se, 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 kokonaisvaltainen maailma, se mitä me ollaan tämän materiaalisen maailman ulkopuolella, tämän puutteellisen maailman ulkopuolella, jossa, jossa, jossa tosiaankin mielenkiintoisesti meidän huomio on jossakin Puuttinissa. Jos haluat ää, kutsua mua vaikka puhumaan näistä asioista johonkin omaan tilaisuuteesta, jonkun paikallisen yhdistyksen tilaisuuteen, niin mä, mä mielelläni tulen ja mä kerron myöskin siitä, että miten, miten sä voit lisätä sun elämässä synkronistisuuksia, johdatusta, selvänäköisyyttä, ö, unia ja, ja, tämmöisiä, koska se on taas sitten se, m, niitä asioita, mitä mä olen o, o, oppinut tässä oman elämäni aikana, omaa sielupolkuani seuratessa ja niin poispäin. Eiköhän ole aika tämä puheenvuoro lopettaa tähän ja kuten aina toivon, että tässä oli sinulle jotakin merkityksellisyyttä tässä sisällössä, ainakin joku tietty kohta, mikä puhutteli. Ja jos kiinnostaa nämä asiat, niin tilaa tämä mun kanava, koska kyllä mä näytän silloin tällöin tämmöisiä jupinoita tänne postailen.